Tervehdys taas. Nyt ollaan jälleen täällä varusteilekaan sohvalla ja luvassa on asiaa varusteesta ja vähän varusteiden vieressä. Ja tänään studioon on tullut Sami Kallin SK Tactical. Morjesta. Mikä mies, mikä siivousalue? Joo, Sami Kallinen tosiaan ja kilpa-ampuja, ampuma-asekouluttaja ja varmaan jonkinnäköinen somen sisällön tuottajakin. Ja semmoinen intohimoinen aseharrastaja. Joo, kyllä. Sä oot Brutality-kisoissa ollut ihan niin kuin alusta asti. Ja... Kyllä, kaikki 5 on kahlattu läpi. No niin, jännittääkö elokuu jo? Ei kyllä ne alkaa menemään jo rutiinilla, mutta Joo. ei niihin ikinä voi silleen turhan rennosti suhtautua. No ei ole syytäkään, mulla on just rastisuunnittelu menossa, että mietin, että voisiko yhden rastin aloittaa waterboardaamalla, mutta Se on ihan mukaan. mutta se saattaa olla somen kannalta vähän huono juttu. Sä ammut TST-sarjaa myös niin kuin SRA-puolella. Pääasiassa Brutalitissa, että kyllä niin kuin mä yritän SRAssa, on vielä tavoitteet siellä niin kuin avoimen puolella korkeammalla, että sinne pitäisi päästä. Niin jonkun verran onkin saanut lähinnä niin kuin testatakseni Brutalitya varten varusteita TST-luokassa, mutta pääasiassa suurin osa kisoista menee tuossa niin kuin avoimessa. Noniin, okei. No mitäs tänään käydään läpi? Sä oot tuonut Blade Carrieri tänne, eli tämä kyseinen vekkuli on uinut Brutalityssäkin muistaakseni. Joo, tämä on 2 Brutalitya nähnyt tämä laite, että silloin kun ensimmäisessä Brutalityssä sain avoimen pronssin ja sitten mä voitin avoimen luokan tai open luokan kahdesti ja sitten se rupesi käymään vähän tylsäksi suoraan sanottuna ja sitten kaivattiin lisää haasteita ja erehdyin sitten sulle puhumaan asiasta yhdessä Brutalityssä ja sitten laitettiin kamat kuosiin, tuossa tuo nyt sitten on. Joo. Mikä sulla on ajatus, katsoit TST-sarjan varustusta, niin mistä lähtökohdista sä lähdit rakentamaan sitä? No mä lähdin ihan sille niin kuin puhtaasti kilpaurheilulliselle linjalle, että niin kuin high speed, low drag asetelmasta, että niin kuin katsotaan säännöt, että se on sääntöjen mukainen varustus ja sitten lähdetään optimoimaan sitä niin kuin, etenkin sen niin kuin ampumisen kannalta. Et ei ehkä niinkään suoraan urheilullisesti, vaan lähdetään katsoa, että miten siitä saataisiin tehtyä mahdollisimman helppo ja luonteva ampua ja semmoinen mukava päällä, että se ei rajoittaisi liikettä liikaa. Okei. No mitäs mitkä on peruselementit, mitä esimerkiksi tähän sä oot niin kasannut, että menee sääntöjen puitteissa, mutta sitten antaa sen pienen edun siihen ammuntaan? No, hommahan lähti siitä, että levyiksi vaihdettiin suoraan tuommoisella niin kuin shooter-cutilla olevat levyt, missä on viistetyt laajat, että ne perää saadaan vähän paremmin. Ja sitten Lekan kanssa yhteistyössä niin vielä kavennettiin leikkeitä, että otettiin ylimääräisiä tuosta kankaasta pois tuonne sisemmälle ja sitten toista olkaa myöskin, niin ohennettiin niin paljon, että tänne saisi paremmin kiväärin mahtumaan sitten kiväärin perään tänne niin kuin luontavalle paikalle, että mä en tykkää itse ampua perää tuossa levyn päällä. Niin mä halusin, että se asettuu tuonne vähän enemmän tuohon niin rintalihaksen päälle paljalle kaistalle. Joo. Okei. Miten tässä niinku tähän tuotu niinku tällaista, mikä nyt on aika paljon muotia Blade Carrierissa näkee tällaista niinku low-vis-ajattelua, niin miten mukavuusnäkökulmasta tämä on toiminut niinku sulle? Tosi hyvin. Siinähän on tämä pehmuste, mikä tulee, se pitäisi jollakin saada vielä kiinnitettyä, että se ei uisi siellä, että sehän on tuossa niinku pehmustehan on epäkkään päällä, että ei se niin kantomukavuudeltaan, se on täsmälleen samanlainen. Joo. Ei sillä ole mitään eroa sen suhteen. Vetolujuuttahan tuossa remmissä riittää varmasti, se on ihan semmoista niin aitoa remmiä, niin ei sitä kestää evakoidakin, että ei se niin siitä jää kiinni. Että tähän on, vaikka tämä on semmoinen urheiluliivi, mutta ei tähän niin tarvitse taistelutehtävälle, niin kamat vaan vaihdetaan sitten tehtävän mukaisesti, niin ei se silleen eroa mitenkään. Siitä on täydet luotisuojaumat molemmin puolin ja se on vaan sitten, mitä on ollut niin kuin ammattisotilaiden kanssa tätä asiatakin pyöritellyt, niin on ihan tykännyt ajatuksesta ja nekin ymmärtää se, että se niin kuin, liivi ei saisi haittaa suoritusta. Joo. Miten kun sulla on niin kokemusta ammut niin Brutalityssä olet ampunut TST-sarjasta, ammut niin avointa SRAssa, niin huomaatko sä niin paljon eroa siinä, että on enemmän painoa, enemmän tavaraa päällä, että muuttuuko se joku suorituksessa? Mun mielestä ei. En ole itse huomannut. Siis totta kai Brutalityssä nyt hengästyy enemmän ja niin kamat hölskyy päällä esimerkiksi juostessa, mutta ei ne silloin kun ne on niin kuin suunniteltu fiksusti ja ne on niin kuin järkevästi päällä ja ne on niin kuin ampujan myötäiset, niin en mä ole itse huomannut siinä tavalla, että ne ei juurikaan verottaa sitä suoritetta. Joo. Totta kai mä juoksin vähän nopeammin ja liikkuisin vähän ketterämmin ilman, mutta en ole silleen huomannut
mitään erityistä siitä, että niin kuin saisin kovin paljon penaltia, eikä se ole näkynyt tuloksissakaan. Joo. Itse asiassa mä oon korkeammalla tuloksissa sen jälkeen, kun mä oon laittanut ne omaan päälle. Joo, siitä tulee vähän semmoinen tekemisen meininki. Ja sulla perussetissä on niinku noin, että mitä TST-sarjassa on, että vaaditaan, että on yhdestä patruunaa 3 lippuaseen. Sitten pikkureppu-moduuli. Joo, siellä on vedet sitten ja sitten ensiaputarvikkeita ja yleistä sälää mahtuu tonne. Tämä nyt ei ole ihan täysissä kisamuodissa tällä hetkellä, tämä on nyt niinku treenimuodissa, että esimerkiksi vesiä siellä ei ole sisällä ja muuta. Niin se on sitten, se painotetaan sitten vielä, katsotaan painot kisojen varten, että koko setti mulla painaa 13,6 kiloa. Se on 12 kiloa minimi, mutta sitten siihen on laitettu vielä varmuusvaraa sen päälle, että jos on erilaisia vaakoja tai muuta, niin on sitten haluttu, että varmasti menee ylite. Ei mene treenit hukkaa sen takia, että se jääisikin sitten 11,9 kiloon muuta vastaavaa. Se on ihan... Joo, se on ihan hyvä ottaa pieni toleranssi joskus ne on aika noin vaakoja. Joo, huomasin itse, kun rupesin punnitsemaan sitä tarkalleen, niin sitten oli eri vaat, näytti eri juttuja, niin sitten laitettiin vähän sen verran ylite. Kyllä. Ja mulla on tässä niin vyövaruste on vielä sitten erilainen ja Joo. Niin siellä tulee sitten lisää painot sieltä. Joo. Onko sulla vyöllä paljon kamaa? Ei juurikaan, mutta mulla esimerkiksi pistoolihan mulla painaa paljon, kun mulla STI, millä mä ammun. No niin. Se on 1,5 kilon pistooli ja sitten mulla on enemmän pistoolin patruunaa kannossa kuin mitä niin kuin TST-sarja, oliko se nyt kaksi lipasta, kun se vaati. Niin mulla on 2 pitkää lipasta ja 3 pitkää lipasta. Nyt on sitten rasteella käytettävässä enemmän pistoolipaukkua, niin se tekee jo niin kuin suoraan lisäpainoa siihen niin kuin pakettiin. Kyllä. No mitä, onko suunnitelmia SRA-puolella kanssa niin kuin TST-sarjaa? Sehän kasvaa kuin pullataikina. Ja... Joo, mielenkiinnolla seuraan, kun se nyt siirrettiin sarjasta luokaksi, niin että miten se menee siellä. Tällä hetkellä kunhan mä saan ensin tavoitteeni sillä niin kuin avoimen puolella suoritettua, vähän niin kuin mitä Brutalitissakin, että mennään ensin ilman kamoja tiettyyn pisteeseen ja sen jälkeen otetaan kamat sitten mukaan ja katsotaan sitten sen päälle. Joo. Perus SRA-kisa on mun mielestä, ne rastit on sen verran lyhkäisiä ja nopeita, niin mä en siellä itse asiassa niin kuin hirveästi edes huomaa, että vaikuttaako se, jos ammutaan 10 sekunnin, 15 sekunnin rasteja. Jos ei ole mitään erityisempää liikettä tai ei tarvitse mennä tosi vaikeisiin asentoihin, niin en siellä näkisi, että se niin älyttömästi tekee. Totta kai erot kärjessä on tosi pieniä, niin sitä tullaan äkkiä niin kuin jonkun verran, mutta en näkisi, että se niin kuin dramaattista eroa tekee ampua siellä niin kuin varusteet päällä. Joo, se on ollut oma niin kuin huomio SRA, niin kuin perus SRA-rastit on kumminkin aika niin kuin lyhyitä, että vaikka olisi kuin hyvä kunto ja vaikka kama olisi päällä tai ei ole päällä, niin juoksemalle ei niin kuin sitä suoritusta saa aikaa. Että kyllä se niin kuin ampumalla tulee brutalitysti ja se yhdistyy se, että 3 minuuttia alkaa olla jo sellainen kohtalainen aika, että siinä niin kuin fyysisellä kunnolla ja se, että onko sinulla niin ammuksen avoimesta tai sitten niin kuin TST:ssä, niin siinä alkaa olla jo jonkin verran eroa. Että niin 3 minuutissa jo vikkelä jalkainen juoksee niin kuin myös niitä osumiakin jo kiinni. Että ja sillä tekee, mikä on monen vuonna myöskin ollut, että ei mahu kamat päälle jostakin, kun mennään jossakin, mäkin vähän reilu 100 kiloinen, kun mennään siinä venäläisessä miehistönkuljetusvaunussa, niin mennään mahtua ilmankaan niitä, niin se tulee, niin kuin, tai sitten sieltä kun sisualta mentiin, mutta on mahtua muutenkaan, niin sieltä joutuu puristamaan itseensä läpi. Mutta siinähän se just mitä koittaa saada tasapainoa, että tollainen niin kuin iso raamikas kaveri, niin se kärsii tollaisilla rasteilla, mutta sitten 20 kilo kahvakuulla on niin kuin kevyttä kauraa, kun sitten se on jollekin tällaiselle niin kuin kynäniskalle, niin se taas on niin kuin painavaa, että sitä siinä just niin kuin haetaan. Miten tietysti niin kuin, tuolla on paljon jengiä, jotka miettii, niin kuin, että no missä sarjassa pitäisi ampua ja mitä niistä kamoista pitäisi miettiä ja miten päästä alkuun ja esimerkiksi niin kilpailuhommassa, niin minkälaisia neuvoja on tästä porukalle, joka nyt miettii, että pitäisikö mun ampua avoimessa vai TST:ssä vai tehdä sitä vai tätä? Että... No ihan alkuun pitää nyt vaan mennä niin kuin kisoihin ja aloittaa. Siis niin kuin SRAtahan, siis monihan on muutakin kysynyt, että kun mä haluaisin nyt aloittaa SRA, niin minkä näköinen blade carrier ja hilavitkuttimet pitäisi ostaa. Niin SRAtahan voi harrastaa crocsit jalassa ja shortsit niin johousuina. Että ei se mitään muuta kuin se, kunhan vaatetus ylittää, että on se mitä järjestyslaki sanoo julkisella paikalla liikkumisesta, niin ne kamat päällähän voi ampua. Niin aloittaa ensin siitä, että hommaa on niin kuin ihan perusmerkkejät, omat kuulevat suojat ja silmäsuojat ja niin kuin perus tommoset niin reisitaskuhousut ja lähtee niillä harrastamaan ja
panostaa ennemmin ehkä alkuun niin kuin aseisiin. Ja sitten kun ne rupeaa olemaan kuosissa ja haluaa lisää haastetta ja se peruskisaaminen ja ampuminen sujuu, niin laittaa sitten vasta lisäpainot päälle. Joo. Toki jos sitä kokee saavansa niin kuin lisäpontta harrastukseen, että pääsee niin kuin virittelemään kamoja, niin mikä ettei. Ei se, niin kuin, kun jokainen saa harrastaa sillä tavalla kuin haluaa. Joo, näin se on, ja mitä monimuotoisempaa ja laajempi harrastuspohja, niin sen parempi. Joo, semmonen. Tuleeko jotain muuta hyvää loppukaneettia? Eipä tässä, eikä tehkö asioista liian monimutkaisia. Ei muistakaan, niin kuin, kannattaa aina muistaa se, että niin kuin, SRA on yksi lajinsa, mutta sitten voidaan niin kuin sotaa treenata myöskin erikseen. Että niin kuin, ei tarvitse, joka SRA-kisasta ei tarvitse tehdä sotatreeniä. Siellä voi käydä myöskin ampumassa. Ja sitten treenataan niin kuin, taktiset jutut eri paikassa. Että ei kannata niin kuin, välttämättä pyrkiä aina hakemaan niin kuin, kaikkia samasta treenistä, vaan niitä voi treenata myöskin erikseen. Kilpaurheilu on kilpailusta ja se on niin kuin kilpailu, että siitä saadaan kilpailu, niin se on pakko olla säännöllisesti tiettyjä juttuja, mitkä ei aina välttämättä palvele sitä taistelukenttää. Mutta se nyt vaan kuitenkin fakta, että kyllä siellä niin kuin taistelukentilläkin niin ne nopeat ja tarkat laukaukset on aika tärkeitä. Näinhän se on, ja on sitten kyseessä, että treenaa reservijuttuja tai sitten ihan kilpailumielessä, niin pääasia on myöskin, että on hauskaa. Joo, se on tosi tärkeää. Se pitää itsekin yritän aina välillä muistuttaa, että tämä on kuitenkin olla vielä harrastus, että sitä täytyy saada nauttia. Joo. Okei. Tällaista turinaa tällä kertaa. Pysykää kanavalla. Näemme seuraavalla kerralla.